Tervetuloa viimeistä kertaan ohjelmaan nimeltä Kuukauden Carpenter. Kyllä kaikki hyvä loppuu aikanaan. Tänään sitten tosiaan puhutaan viimeisestä elokuvasta, jonka nimi on Chapinää Chinatownissa. Ja lopuksi kerron sitten teille minun John Carpenter best of järjestyksen huonoimmasta parhaimpaa sitten ihan kertauksen vuoksi. Mutta nyt sitten tosiaan Big Trouble in Little China, mitä varmaan moni on odottanut tässä käytävän läpi tässä ohjelmassa. Eli tämä on elokuva vuodelta 1986 ja tässä näyttelee Kurt Russell ja Kim Cattrall ja about kaikki aasialaiset, amerikkalaiset aasialaiset näyttelijät, mitä yleensä niin kuin tähän aikaan elokuvissa pyöri. Elokuva kertoo Jack Burton nimisestä rekkakuskista, joka sitten auttaa sitten tätä niin aasialaista kaveriaan sitten. Menee hakemaan tuoreen morsiamme sitten lentokentältä ja sitten semmoinen kovisjengi näitä tämmöisiä triadeja tai tämmöisiä aasialaisen mafian edustajia sitten kidnappaa tämän kyseisen neidon ja sitten Jack Burton lupaa auttaa tätä ystäväänsä sitten etsimään tätä neitoa sitten. Ja jäljet johtavat Chinatowniin, eli Little Chinaan. Sitä hallitsevat niin kuin nämä justin nämä Yakuza-tyypit, kiinalainen mafia ja tällä. Ja siellä on näiden rikollisten lisäksi myös tämmöisiä noitia, ja noitia, jotka ampuvat sitten niin kuin salamoita silmistä ja käsistä ja kaikkea. Ihan siis täydellinen fantasiamaailma kyllä tässä. Ja mutta käy ilmi sitten, että nämä rikolliset kidnappasivat tämän Morse Maikun sitten sen takia, koska hän on hyvin harvinainen yksilö, eli tämmönen orientaali chiksi, jolla on vihreät silmät sitten, ja jostain syystä sitten tämä paikallinen velho, eli tämä James Hongin esittämä liikemies, joka on elänyt 2000 vuotta, niin hän tarvitsee mennä naimiseen tämän kanssa, jotta hän pystyy muuttumaan takaisin lihalliseksi olioksi taas takaisin, jotenkin tällaisiin, niin kuin, siis tää on aivan hevon paskaa, siis niinku tää on sekoitus niinku siis tämmöstä justiin idän mystiikkaa, magiaa, noituutta ja kaikkea tämmöstä. Siis, vähän niinku tulee mieleen, että tää on tämmönen niinku, tiedätkö, elokuvallinen rihkamakauppa. Tässä on vähän kaiken näköistä tälleen, hey don't get me wrong. Siis mä tykkäsin tästä, tää on hauska hodgepodge kyllä, että mä oon varmaankin ehkä tässä ohjelmassa aikaisemmin sanonut, tai yleensä kanavalla aikaisemmin puhunut, että tää ei oo yksi mun suosikki Carpenter-elokuvista. En tiedä mikä nyt sitten iski, oliko se, että nyt ollaan katsottu kohtalaisen niin kuin, sillain, niin kuin, tiiviiseen tahtiin näitä John Carpenter-elokuvia. Ja oliko se nyt sillä, että osas odottaa vähän tämmöstä niin kuin, sitten ehkäpä hieman kevyempää elokuvaa, kun sitten mitä on ollut edellisesti Kurt Russell ja John Carpenter yhteistyöt Escape from New York ja The Thing, niin nyt tää tuntui paljon paremmalta. Että voisiko se olla siltä aina, että kun mä oon ennen kattonut tämän, mä en muistanut sitä jotenkin tällä, että jaa. Ja sitten kun mä katson sen niin, että ai niin, tässä on Kurt Russell tällä, että okei, tää on kova. Mutta sitten kun tää elokuva lähtee pyörimään, niin sitten on sellainen, että okei, tää on aika lailla niin tämmönen läskiksi vedetty filmi. Niin sellaisena tätä voi pitää oikeesti. Tämähän oli niin kuin John Carpenterin tietoinen valinta ja Kurt Russellin tietoinen valinta se, että niin kuin, tää Jack Burton on semmonen koominen action-hahmo. Eli vähän niin kuin tekee parodiaa sitten siitä siis hahmoista, mitä Kurt Russell on aikaisemmin näytellyt, Snake Pliskeniä ja sitten Mac Readyä tuossa Thingissä, että se niinku kuvittelee, että se on päähahmo, mutta hän on oikeesti koominen sidekick, että on muutama vähän ehkä semmoinen kohtaus, mikä on vähän siinä kiikun kaakun tällä, että meneekö se jo överin puolelta, missä vaikka niinku tää Jack Burton ampuu kattoon täällä, no niin vitu runkkarit, sen nyt turpa kiinni, niin sitten se katosta tippuu tiiliskivi ja se niinku tyrmää itteensä niinku tajuttomaksi, niinku just vähän tämän tyylistä huumoria on tässä, niin no ehkä vähän silloin. Toisaalta taas Kurt Russell on niin hyvä näyttelijä, niin se pistää sen toimimaan tämän tyylisen huumorin. Ainakin tällä kertaa nyt kun katselin tämän uudestaan. Tässä on tosi paljon actionia. Siis tää on varmasti John Carpenterin actionpitoisin elokuva ja niin kun, siis värikkäin elokuva. Jumala kautta, mä tykkään siis 80-luvun filmeissä varsinkin, kun joku ampuu vaikka semmosia salamoita niin kun käsistään tai silmistään, niin se on aina makeeta. Tässä on tosi paljon semmoista. Ja sitten tässä on hienoja mattemaalauksia, on se pyörre siellä taivaalla, kun sieltä tulee se
vihreä pyörre tai se. Ja lisäksi sitten tässä on paljon tämmöistä niin kuin hyviä tehostoita, siis creature-efektejä. Siis siinä oli semmoinen ihmissuden näköinen hirviö. Okei, ei se nyt aidon näköinen ole, mutta se on hauskan näköinen. Ja plus sokerina pohjalla siinä on semmoinen lentävä olio. Vähän niin kuin tulee mieleen se, se Eye of the Beholder, oliko se Amiga-peli tai PC-peli sitten, joskus 90-luvun alusta. Ja myöskin tulee Doomi vähän mieleen, ne lentävät saatana lihakasat, mitkä siellä Doomissa oli, niin tulee. Mä veikkaan, että ne on ottanut mallia tästä leffasta. Ja muutenkin tämä elokuva ottaa tosi paljon niin aasialaisesta elokuvasta niin vaikutteita. Esimerkiksi nämä on ihan suoraan mun mielestä tämä. Nää niinku nää Death Masters, siinä on kolme semmoista äijää, millä on tämmönen hattu päässä ja ne ampuu niitä salmoja, niin siis on ihan suoraan niinku otettu niinku tosta Shogun Assassinista tai Lone Wolf and the Cubista, se niinku niitten, eihän siinä filmissä ei ammuta salmoja, mutta siis tää ulkoasu, siis se on se Masters of Death, mikä se tässä oli, Masters of Thunder tai jotain semmoista. Mutta väitänpä vielä sen, että niin kun ihan varmasti niin kun Mortal Kombat-peliin on otettu Raidenistä kyllä. Raidenin tää ulkoasu on otettu suoraan tästä elokuvasta kyllä. Sitten kun tää actioni tosiaan alkaa, niin kuin sanottu, niin se ei meinaan kauheasti pysähdy. Ne menee sitten, ensin kun ne pakenee sieltä tunnelista, niin huomaa, että Kim Cattrall sitten jäi sinne nakeliin ja ne palaa sitten takaisin pelastamaan sitä porukalla siinä sitten. Ja Kurt Russell antaa automaattiaseen laulaa ja ne muut käyttää karateeta ja mitä kaikkea. Niin kuin siis, eli yksinkertaisesti niin kuin ihan hauska, siis hauska elokuva, viihdyttävä hauska elokuva ja mun mielestä niin kuin visuaalisesti niin kuin on oikein miellyttävä. Tykkään myös tästä John Carpenterin ja Alan Howardin musiikissa, se että haluttu vähän luoda sitä orientaalia tunnelmaa, mutta John Carpenter itse sanoi, että hän ei halunnut käyttää niinku tämmösiä niinku tyypillisiä aasialaisen musiikin kliseitä, vaan niinku luonut sen semmoisen niinku hyvin Carpenter-maisen soundtrackin tähän. Ja siis se musiikki siellä loppukähyssä varsinkin, niin se hyvin luo sitä tunnelmaa ja tekee semmoisen menevän meiningin siihen tässä elokuvassa. Tämä oli valitettavasti tämä oli jälleen kerran uusi floppi Carpenterin filmografiassa. Eli tämä oli 11 miljoonaa tuotti lippuluukulla vaan. Pohjois-Amerikassa ja budjetti oli about 20 miljoonaa, vähän reilut sitten, että kovaa tuli kyllä takki ja tämähän oli se elokuva, mikä niin kuin sitten tämä oli se elokuva, mikä sai John Carpenterin sitten palaamaan näihin niin kuin niin sanottuun indie-elokuviin, koska niin kuin hän huomasi, että vittu kun mikään ei oikein ota tulta allensa tässä. Ja sitäkin ihmettiin, että mikähän vittu siinä on, että ei ole niin kuin kymmeniin vuosiin tullut mitään Hollywoodissa, mitään semmoista niin kuin aasialaiseen mytologiaan perustuvaa filmiä. Mutta yhtäkkiä sitten tulee tämä ja sitten se Eddie Murphyn filmi, toi Golden Child. Ja tulihan sitten Last Dragonikin taisi tulla sitten näihin samoihin aikoihin, missä mun Last Dragon pitäisi olla. Onko se varmaan tuot kyltin takana, mutta any case. Siinä oli yhtäkkiä niin kuin tämmöistä niin kuin itämaisen taisteluelokuvan tulvaa sitten oli Hollywoodissa, mikä varmaan vaikutti siihen huonoon menestykseen. Eikä sekään varmaan auttanut, että siis niin kuin Aliens julkaistiin ihan samoihin aikoihin. Ja se on jotenkin kummallisesti pistetty, koska Aliensihän on kanssa 20th Century Foxin filmi, niin kuin tämäkin. Että eikö ne niin kuin yhtään kattonut sen? Nämä saattaa olla vähän niin kuin puhutella samanlaista yleisöä, ettei näitä kannattaisi ehkä niin kuin samaan aikaan pistää sitten markkinoille ehkä kyllä. Mutta joo, perun edelliset pahat puheeni, mitä on Säpinää Chinatownista on puhunut kyllä, että tää on oikein loistava, siis semmonen oikein menevä ja niin kuin hyvän tuulinen elokuva kyllä. Ehkä se voisi olla snadisti lyhyempikin, nyt se on 98 minuuttia, mitä se on, niin kyllä sitä ehkä voisi voinut vähän tiivistää, olisiko se ehkä vähän se actioni vähän toistaa ehkä itteensä, jos se olisi vähän ehkä tiivistetty, mutta eipä nyt takerrota tähän yhteen pieneen yksityiskohtaan kyllä. Ja semmoisen halusin vielä esittää tähän loppuun. Tämä Blu-ray, mikä on minusta tässä suomalainen Blu-ray, tämä on tosi hyvä. Tässä on poistettuja kohtauksia, dokumentteja tällään, mutta niin kuin tämä kansikuva, mitä vittua? Okei. Tämä on aika vitun siisti.
Tää on ihan vitun siisti. Tässä on niinku kaikkea. Ja DVD:ssä on tämä kansikuva. Mulla ei sitä DVD:tä enää kyllä. Siis tosi siisti kansikuva. Tässä on siis VHS tässä. Mutta mitä ne on miettinyt tässä niinku... tässä niinku uudessa Blu-rayn kansikuvassa? Siis mä osaisin tehdä Photoshopissa tämmösen niinku vittu. Poltetaan vaan, heitetään saturaatiot vaan ihan täysille tässä ja pistetään joku photoshopattu kuva siihen. Niin, siis, ei vittu. Niinku, jos tulee 4K Ultra HD, niin... Tää varmasti kaikuu kuuroille korville, mutta käyttäkää nyt herra jumala tätä alkuperäistä taidetta. Tää on ikoninen ja tää on tosi näyttävä niinku. Mutta sä pidät Chinatownissa, niin arvosanat annetaan, niin kyllä mä annan tälle 4 tähteä tällä kertaa. Tämä oli oikein viihdyttävä, mukiin menevä filmi, joka on visuaalisesti näyttävä ja musiikitkin ovat aika hyvät kyllä. Mutta sitten vielä lopuksi viimeisen kuukauden Carpenterin kunniaksi. Käydäpä vielä kerran läpi nämä minun arvostelemani kuukauden Carpenter-elokuvat. Parhausjärjestyksessä huonoimmasta parhaimpaan. Eli ensin lähdetään tästä. Oi, The Ward. Kiistatta kyllä niin kuin mun mielestä Carpenterin paskin elokuva. Siis niin kuin, tää ei tunnu ollenkaan edes Carpenterin elokuvalta. Tää tuntuu niin kuin joltain tämmöseltä Netflix kautta DVD-alelaari tusina paskalta. Tässä oli tää muija, mikä paskanteli Johnny Deppin sänkyyn, Amber Heard. Ja ihan pask. Ei mitenkään. Ihan perse. Sitten niin seuraavaksi paskin on kyllä tämä elokuva Ghosts of Mars, eli heavy metal alienit sitten Marsissa ottavat avaruuspoliisien kanssa yhteen tai jotain semmoista. Siis mä en tajua, miten se on onnistunut mokaan tämän. Siis Pamela Grier, Jason Statham näyttelee tässä. Mutta joku tästä, siis tää tuntuu niin typerälle elokuvalle. Siis ja mä tykkään huonoista elokuvista, mutta tää ei vaan viihdytä. Siis niin kun huonot musiikit ja siis huonosti tehty kertakaikkiaan elokuva. Sitten tietysti seuraavaksi huonoin, kolmanneksi huonoin, Escape from L.A. Siis niin kun tässä tätä vaivaa samanlainen ongelma kuin tuota Ghost of Marsia. Niin kun, siis tää on niinku... Tekee, vetää niinku vitusti läskiksi juttuja. Eli tää on jatko-osa tietysti Pako New Yorkille. Kurt Russell palaa rooliinsa, mutta niinku kaikki, ihan kaikki tässä on vedetty läskiksi. Tää on niinku toisintaa sen ensimmäisen, mutta kaikki on vaan paljon huonommin tehnyt. Ja vittu, siis mun on vaikea ymmärtää sitä, että niinku tässä on budjetti juman kautta, mitä varmaan 20 kertaa niin iso, kun tässä New Yorkissa, mikä tehtiin 10 vuotta vähän reilu aika, 15 vuotta aikaisemmin, niin miten se voi näyttää paljon paskemmalta? Siis niinku, vittu, tässä on taas CGI, tässä on niinku huonimmat CGI-efektit about koskaan, ja kaikkien aikojen klassikko justin tää surffauskohtaus, mitä näytin sitä pätkääkin sitten siinä Escape from LA-kohtauksessa. Paljon 5 minuutin vierailijoita, mutta mistään ei oikein mihinkään, niin älä katso tätä. Sitten idea, tässä on niin kuin hyvä idea tässä leffassa, kirottu kaupunki kyllä, eli tämä on niin kuin remake siitä Village of the Damnedista, ja tässä on tämmöisiä vaarallisia humanoidilapsia sitten, mutta jotenkin tämä ei vaan niin kuin ota ikinä oikein lähde kunnolla käyntiin tämä elokuva, ja huolimatta hyvästä tunnusmusiikistaan, niin tämä ei... Itse asiassa nyt tässäkin kun mä puhun tästä, ja tästä ei mun mielestä 2 kuukautta tai jotain, 3 kuukautta kun mä katoin tän, mun on vaikea edes muistaa, mitä tässä tapahtuu. Täysin mitään sanonut elokuva kyllä tämä. Sitten Dark Star. Ei tää nyt varsinaisesti huono elokuva sinänsä oo, varsinkin ottaa puitteet huomioon, että tää on niin kuin ihan... opiskelijaelokuva. Tää on Carpenterin eka elokuva tehty niinku nollabudjetilla. Mä kunnioitan sitä, että nollabudjetilla on tehty tämmösiä efektejä, mutta ei ne loppujen lopuksi kauhean hyviä. Tää on ennen kaikkea kuriositeetti tää elokuva kyllä. Sitten seuraavaksi on Someone Behind the Door, mikä ei sinänsä tämäkään ole huono elokuva. Tää on TV-elokuva ja selkeästi tämmönen Carpenterin välityö, se oli sitten Halloweenin jälkeen, kun oliko se niin, että Halloween oli kuvattu ensin, mutta tämä julkaistiin ennen Halloween. Että heti kun se oli kuvannut sen, niin se meni tekemään tätä. Tämä on toisenlainen slasheri sitten. Ja tässähän vissiin tapas sitten tuon muijan ton ton. Voi vittu kun ei sen nimi, vittu kun niin pieni. Tässähän tapas sen muija, ton Adrienne Barbeon sitten, että meni naimiseen sitten. Muistaakseni oli tämän filmin kuvauksessa kyllä, mutta siis aika keskinkertainen. Tämmönen movie of the week, thrilleri pilvenpiirteestä kerrostalosta, missä sitten
joku tämmönen tappaja vaanii tätä muijaa, jota esittää Lauren Huttonen. Niinku siis, ei mitään kotio kerrottavaa kyllä, mutta niinku, kai nää on just tämmösiä, että niinku näitä viikon TV-elokuva, sä kerran katot sen ja unohdat sen. Ja sitten tässä on herra Elvis sitten, joka selvisi hengissä Helsinkiin. Niin tota noinen, elokuvassa Elvis, 70-luvun TV-elokuva tämäkin kyllä. Ja tässähän se tapasi sitten toi Carpenteri Kurt Russell, että se on se suurin saavutus tällä. Tämä on melkein 3-tuntinen filmi, tätä on esitetty 2 osassa ilmeisesti sitten telkkarissa tällä. Ei tämä huono elokuva ole tällä, mutta niin kuin, ei ehkä semmoinen justiin filmi, mitä mä niin kuin, ehkä niin kuin yleensä tykkään katsella. Mun mielestä Kurt Russell vetää tosi hyvin tämän Elvis-roolin, vaikka ei itse laulanut näitä biisejä kyllä, mutta niin kuin hyvin, hyvin on maneerit hallissa ja kaikki movesit. Perse heiluu, kun satana hullu mulkku, mutta tota noin. Mä suosittelisin tätä, niin kuin, jos sä oot Elvis-fani niin tai suuri Carpenter-fani, että sun on pakko nähdä sen, mutta niin kuin, ei muuten varmaan kannata vaivautua. Sitten seuraavaksi vähän komedian tynkää tässä taas, eli hauska ja fantastinen Näkymättömän miehen muistelmat. Tää oli vissiin elokuva, mitä kukaan ei oikein halunnut tehdä, kukaan ei oikein tykännyt tämän tekemisestä, ja toihan sanoi toi Carpenter, että oi vittu mitä paskaa oli näytellä Chevy Chase, tai pyytää Chevy Chasea näyttelee yhtään mitään, mutta en mä tiedä, mun mielestä lopputulos on ihan ok, ihan onnistunut. Sam Neill näyttelee tässä, Chevy Chase näyttelee tässä, ja tässä on ihan vänkiä efektejä, ja taisi olla varhaisia ILM:n tietokoneefektejä, mitä tässä käytettiin, ja no, jonkun verran ihan huumoriakin tässä, mutta ei tämä nyt sillä lailla mitenkään niin kuin kauhean merkittävä filmi ole kenenkään tekijöiden uralla kyllä, mutta niin kuin ihan semmoinen kerran katsottava. Sitten onkin tämä TV-elokuva sitten, mutta tämä ei nyt oikein mene ehkä pelkästään Carpenterin piikkiin, koska tässä oli muista Tobe Hooper ja joku toinenkin ohjaaja oli, tässä on 3 kauhutarinaa sitten, oli ohjaamassa näitä kauhutarinoita. Että Carpenter teki sen huoltoaseman jakson, mikä on ihan ensimmäinen tässä. Että niin kuin, ihan hyvä episodielokuva ja tämähän piti olla pilotti TV-sarjalle sitten muka, mutta se ei nyt sitten ikinä niin kuin sitten ottanut tulta alleensa, mutta niin kuin ihan hauska filmi. Sitten hei, In the Mouth of Madness, eli monien suosikki kyllä, ja Sam Neill näyttelee tässäkin, ja Sam Neill on aina kova jätkä, ei siinä mitään, mutta jättää vähän kylmäksi kyllä siinä mielessä, mä et sanota, että paska on, mutta niin kuin se silleen, että hyvä musiikki tässä ja hyvä tunnelma tällä, mutta jotenkin se ei ehkä mene ihan maaliin asti tämä, niin kuin tämä mitä siinä haetaan tämmöistä Lovecraftimaista ja niin kuin outoa tunnelmaa ja liikaa jumpscareja, semmoisia feikkejä jumpscareja, mikä alkaa kyllästyttää hyvin nopeasti. Sitten tusina tuotantoa tämäkin kyllä mun mielestä vampyyrit, vaikka tässä on James Woods ja vampyyrin metsästystä ja tällään kaikkeen, mutta niin kun, tääkin on vähän sellainen, että idea on mielenkiintoinen, mutta tää ei ihan oikein niin kun pääse kans niin kun oikeuksiinsa sitten tässä. Mä en oikein osaa tarkkaan selittää, että mikä tästä niin kun puuttuu. Ehkä se voi olla siitä, että niin kun tää on tehty 98 ja vähän niin kun tää tämmönen vampyyri western tyylinen elokuva oli vähän käsitelty loppuun jo periaatteessa sinne ensimmäisenä, niin voisi sanoa, että From Dusk Till Dawn kyllä mun mielestä räjäytti sen pankin sen suhteen, mutta niin kuin tässä vähän niin kuin yrittää sen toistaa, mutta ei kyllä kauhean hyvin onnistu siinä, mutta niin kuin ihan katseltava filmi tämä on, ei siinä mitään. Sitten ollaankin klassikko osastossa sitten, oi, Christine, tappaja auto, eli joo, jätkä ihastuu autoon, semmonen nörtti jätkä, ja sitten se pikkuhiljaa se auto alkaa hallitsee sen mieltä, ja siitä tulee hullu tappaja. Kyllä, tämähän perustuu Stephen Kingin kirjaan, ja monien kanssa suosikki, tää ei mulla mene ihan kärkeen kyllä, mutta kaikin puolin hyvin tehty elokuva kyllä, ja jännittävä filmi, ja jälleen kerran hyvät musiikit, ja tykkään siitä auton niin kuin muodonmuutoskohtauksesta kyllä. Sitten, oi, Starman, oi, science fictioni filmi, ja tämähän tehtiin heti ton Tingin jälkeen, ja Carpenter halusi tehdä vähän tämmöstä niin kuin, ehkäpä vähän kevyempää tavaraa, ja onnistui ihan hyvin tässä. Jeff Bridges näyttelee tätä alieniä, joka ei oikein osaa puhua mitään, mutta yrittää päästä siinä niiden kohtaamispaikkaan, että se pääsi vittuun maaplaneetalta tälle. Sitten toi muija kadonneen aarteen mettästä, ja sitä toi Karen alle. Oliko se siitä? No, niin yrittää sitten etsiä tai auttaa Jeff Bridgesin alienia sitten löytää sen paikan. Ihan kiva elokuva, hyvät musiikit tässäkin ja hyvät tehosteet kyllä, ja mun mielestä
vähän niin kuin E.T., mutta ei nyt niin lapsellinen elokuva, että siis vähän niin kuin ehkä realistisempi versio E.T.stä kyllä. Sitten on Prince of Darkness, eli tää oli tätä Carpenterin tätä Independent-aikaa, sit kun se palasi Independent-filmien kanssa, ja tää tuli vuodelta 87, kun tää tuli sitten, no tää taas sanoin sen väärin, joo 87 vuoden filmi. Mutta tässä joukko tiedemiehiä menee kirkkoon tutkimaan outoa ilmiöä siellä kirkon kellarissa, ja Juman kautta sehän on itse saatana, joka on tulossa maapallolle pörskalle sentä. Hyviä kauhusäväreitä tällä, ja tykkään sitä jatkuvasta musiikista, mikä rummuttelee menemään tässä. Tiivis tunnelma tällä. Sitten heti tuossa Halloweenin jälkeen sitten Carpenteri palasi sitten vähän noin kauhumeininkeihin, ja tää oli vissiin vähän tuottajienkin idea, että hei vittu, tee uudestaan semmoinen vähän niin kuin jännäri filmi, että tässä tulee kovaa settiä, että Halloween on niin iso hitti. Usva, mä oon aina tykännyt tästä, että tää on tämmönen vanhan ajan kummitustarina, ja jotenkin se on hirveän kiehtova se tunnelma siinä, kun se on radioasema ja sitten se meren aaltojen ääni ja tuulen uivellus siinä. Ja nämä merirosvot zombit, jotka hyökkää sinne kylään. Tässä on hyvä idea. Ja niin kun, miksei tulisi niin kun Fog 2, tai no ei nyt enää tarvitse tehdä, mutta olisi ollut hyvä, jos olisi tehnyt sen sitten siinä oli joskus 82 vuonna, niin olisi tullut Fog 2. Mun mielestä tämä on idea, mitä voisi käyttää vähän enemmänkin vielä tästä tämmöisestä piraattihaamoista. Sitten tässä mulla, oho, jaa, tää oli placeholderina tässä tää Creed. Ei, se ei oo Carpenteri. Listalla sitten kuudenneksi paras John Carpenter-elokuvan tämä elokuva, mistä just teille puhuin, eli Big Trouble in Little China. Aikaisemmin tosiaan on sanonut, että ei niin kauhean hyvä, mutta kyllä nyt tää aika korkealle listalla kipus kyllä kuitenkin. Ihan vaan niin tämmösen pähkähulluuden ja värikkyyden ja räväkkyydensä takia kyllä. Joo. Sitten on, ai, tää taitaa olla ensimmäinen John Carpenter-elokuva, mitä mä oon nähnyt ikinä. Hyökkäys poliisiasemalle. Tää on vielä tänäkin päivänä, tää mun mielestä pitää tän Timmin tunnelmansa ja musiikki, tässä on niinku, tää on niinku ihan, mulla menee kärkeen kyllä tää din. Ja se tapa, miten sitä teemamusiikkia tässä käytetään tässä leffassa, se jotenkin luo semmosen niinku todella uhkaavan väkivallan ilmapiirin koko kauttaaltaan tämän elokuvan pituuden ajan. Ja siis sitä ei voi oikeasti alleviivata enempää vielä sitä, että kuinka tärkeä se on tässä se musiikki. Tämä on mun mielestä modernin filmin klassikko kyllä ja kaikkien pitäisi nähdä. Mutta ei suinkaan, Carpenterin paras, vielä parempi minun mielestäni on They Leave. Tämä on aivan vastustamattoman ihana idea. Siis mä väitän kyllä, tämä ei ole paras elokuva, mitä tästä aiheesta voisi saada. Tässä on muutamia asioita, mikä ei mun mielestä toimi kauhean hyvin. Mutta kuitenkin, siis tämä idea on aivan mahtava, eli Roddy Piperin esittämä äijä löytää aurinkolaseja, jolla pystyy näkemään tämmöisen niin kuin hypnoosin taakse ja sitten tajuakin, että maailmaa hallitsevat alienit sitten kyllä. Tämä on aivan nokkela tämmöinen 50-luvun science fiction pastissi niin kuin 80-luvulle siirretty kyllä. Ja ehkä Carpenterin elokuvista se, minkä mä oon eniten nähnyt kyllä. Jostain syystä. Joku tässä viehättää kaikista eniten kyllä. Mutta se ei suinkaan ole vielä paras. Vielä parempi ja siis ihan näin niin kuin elokuva taiteellisesti tämä on ehkä Carpenterin merkittävän filmi. Tää niin kuin kaikki tietää, jos joku näyttää sille Michael Myersin maskin tai sanoo Halloween, niin kaikille varmaan tulee ensimmäisenä mieleen tämä elokuva Halloween-elokuvista. Tämä on niin kuin yksi ikonisimmista kauhuelokuvista kautta aikaa. Ja siis niin kuin en sitä vittu mitenkään kiistä, etteikö tämän tehot olisi kiistattomia vielä tänäkin päivänä. Siis, niin kuin, siis se visuaalisuus ja pahuutta huokuva ilmapiiri. Ja kaikki tämä tulee täysin oikeuksiinsa tässä, niin kuin sitten tässä Shout Factory 4K julkaisussa, jossa musta on todella mustaa ja täynnä yksityiskohtia ja kirkas on kirkasta, ne valot siellä pimeyden syövereissä, ne pistävät silmään valkoisina kuin itse perkeleen silmät. Ja kansikuva on ihan perseestä. Sitten, oi, kyllä mun mielestä sittenkin, vaikka ehkä antaisin korkeimman arvosanan, niin tyhmää se kuulostaa, mutta vaikka antaisin Halloween ehkä korkeimman arvosanan, niin
ehkä siis kuitenkin Pako New Yorkista on se tota noin, se vielä parempi filmi. Niin kuin. Jälleen kerran tässä on niin kuin, mun mielestä lyömätön tunnelma ja perusidea on aivan mahtava siitä, että äijä menee New Yorkiin, joka on, josta on tehty maximum security -vankila ja yrittää perustaa presidenttiä sieltä, joka on tota, haaksi rikkoutunut lentokoneella sinne. Niin ihan mahtava. Action-filmin kyllä mun mielestä klassikko. Ja vaikka se nyt ei niin ehkä trendsetteri ollut tämä tota Halloween sitten aikanaan, tämähän käynnisti käytännössä slasher genre. Mutta täytyy sanoa, että onhan tästäkin vaikka kuinka monta italialaista kopioa sitten tehty. Ja muutenkin tämä perusidea on kyllä imitoitu vaikka kuinka monta kertaa sitten. Että ei tämäkään mikään niin kuin vailla merittejä ole kyllä. Mutta sitten kaikki varmaan tietää, mikä on se ykkönen. Numero yksi John Carpenter on minun mielestä tietysti The Thing. Ja mä oon aivan varma, että minä en ole yksin tämän ajatukseni kanssa. The Thing on aivan sika hyvä filmi, siis niin kuin herranjumala. Mä sanoin, että science fiction horroreista Alien on tietysti lyömätön. Mutta tää on heti siinä niin kuin ihan tota hilkulla siinä kakkospallilla kyllä tämä. Tämä tarina Antarktiksen äijistä, jotka löytävät UFO-olion, joka pystyy muuttamaan muotoa, ja jumalauta. Rick Bakerin robottiini-efekti sitten niin kuin tässä ne on niin ehkä parhaimpia koskaan kyllä, että tota noin, niin, ei mun tarvitse sen, että tämän on kaikki nähnyt, ja varmasti aika monet näistä muistakin filmeistä, mutta niin kuin, tämä on se, jos sun pitäisi yksi Carpenter-filmi katsoa, mitä etkä olisi ikinä nähnyt yhtään, niin kyllä mä voisin suositella, katsopas tästä kuule The Thing, ja kerro ihan tosiaan siitä että niin kuin, mitä mieltä olit siitä, oi. Siinä, tässäpä on meikäläisen Carpenter-lista, ja koska nyt sitten on loppunut tämä Carpenter-sarja, niin ajattelin seuraavaksi sitten tuota noin, miten olisi kuukauden Ronsoni. Eli kävisin siinä vähän Charles Bronson elokuvia läpitte, en suinkaan kaikkia elokuvia, mutta ainakin ne, joissa Bronson on niinku sellainen kohtalaisen merkittävässä roolissa, ja että se on joku thrilleri tai action filmi, niin tota on, niitä kävisin läpi, mutta katsotaan nyt. En lupaa vielä mitään, enkä lupaa ensimmäistä jaksoa, koska semmonen Ronsoni tulisi sitten, mutta tämmönen idea tällä hetkellä on niinku tuota noin, niin päällimmäisenä mielessä ja näin. Heitä jotain palautetta, jos sulle tuli mieleen asioita John Carpenterista tai kuukauden Bronsonista tai mistä tahansa tästä top-listasta tai mistä, ja ei mitään. Hei, ihan mahtavaa, oot jaksanut mun kanssa tässä Carpenter-maratonissa, ja nyt minä toivotan oikein hyvää loppupäivää, ja tota noin, kato tästä vaikka seuraavaa videoa sitten, oh yeah. Di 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 di